Eilen illalla tultiin lapsia vastaan juna-asemalle ja voi hyvänen aika taas Hulin reaktiota. Hän oli niin täpinöissään, koska tiesi, että kohta juna tulee ja lapset on siellä kyydissä. Totta kai näin näkee aina paremmin. Ja siellähän jo junakin näkyy. Ihan kuin Huli katsoisi ikkunoista sisään ja etsisi sieltä lapsia. Hän oli niin innoissaan. Etsi ja etsi. Lopulta häntäkin jo vippaa. Mutta ei valitettavasti siellä vielä omat perheenjäsenet olleet. Kyllä ne kohta löytyy. Mutta kun olen oppinut kävelemään näin, niin mikäs näin on mennä eteenpäin. Ehkä tunnistan ne jo ihan kohta. Ihmisiä kyllä vähän hymyilytti tämä minun kävelytyyli. Ja vihdoin, sieltä he tulevat. Oma perhe taas kasassa.